Mä oon Sehin Nekahdari ja mä oon 14-vuotias. Mä asun Hakunilassa. Käyn Länsimäen koulua. Oon mennyt kasille. Ka-ko-ne! Me asutaan äidin kanssa täällä Suomessa ihan silleen, että me ollaan vaan kahdestaan. Mikä on Puolasta? Meidän kaikki sukulaiset asuu tällä hetkellä Iranissa. Niin pienenä lähtenyt Iranista, mä en kauheasti tunne niitä. Mä en muista mitään, mulle ei tuu mitään sellaista kauhean ikävää, että... Mut tulisi enemmän, niin kuin jos mä menisin täältä Iraniin, niin mut tulisi suomalaisia kavereita ja muutenkin tänne ikävä. Tänne vasemmalle. Tässä näin oikein silleen niin kuin kunnon meidän ympäri. Hei, tässä näin. Pam, pam. Ihan eka kerta, kun mä kävin koulua Suomessa. Se oli ihan hirveetä. Mä en ymmärtänyt, mitä niin kuin ihmiset puhuu ja oppilaat, ketkä siellä oli ne lapset. Itse opettaja vaan kätteli ja sanoi, että tervetuloa. Mä en ymmärtänyt. Mä vaan katsoin silmät pyörän, että häh, mitä sä sanot, että mä en ymmärrä. Mulla kesti varmaan 4 vuotta, että mä jo niin kuin ajattelin vaan suomeksi, että ei nyt tuntuu kotoisalta. Kurdit on joutunut kokea tosi paljon pahaa. Ja jotenkin nämä sodat on pistänyt kurdilaiset eri puolille. Ja ne taistelee sen vuoksi, että ne sais oman maan. Berdi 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 berd